Tänään me kuvataan vähän Skywarsia jälleen ja tällä kertaa ei kuvatakaan tällä kertaa ei kuvatakaan tuolla Framessa tai Pärinnässä, vaan tänään kuvataan täällä Mineplexissä, testaillaan tätä. Mä en tuu varmaan muita videoita, tai niinku, siis enää joo. Siis mä en tuu varmaan niinku kuvaileen täällä, mutta mä haluan vaan niinku testata tätä. Onks täällä vaan yksi chesti? Vissiin. Ja joo, täällä saa nää orjat tälleen kätsysti suoraan, niin se on hyvä juttu saada tosta timanttimiekkoa heti. Täällä oli toinen chesti. Tällaista kamaa. Ja, mainitaan täältä nyt meillä ihan hyvät kamat. Sitten jotenkin voidaan pärjätä. Ja joo, mulla on joku tällainen Chicken Farmer kitti, että en sit tiedä mitä se tekee. Tossa on vissiin joku mun kana. Joo. Mutta me saatiin puuta. Noin. Joo. Tehdään timanttimiekka, sitten tehdään vaikka iron chestplate. Noin. Nyt me ollaan ihan hyvin varustauduttu. Mennään tänne. Joo, ja mä oon pelannut täällä niinku pari kertaa tässä ennen tätä kuvausta, niin koitin vähän ymmärtää tätä, niin vain pari kertaa, elikkä mä en hirveesti oo pelaillut täällä. Hetkinen. Joo. Tehdäänpäs tästä meille vähän lisää kamaa. Hop. Noin, siitä tarvittiin. Joo. Tuolla on aika hyvä kamanen jätkä. Jos päästäis sen selkään jotenkin evelästi. Ui! Perhana mä pelästyin. No joo. Joo, noni. Upea. Joo, mennään sitten ensi klipin parissa. Ja täällä jatkellaan taas toisen matsin parissa. Ja joo, mä pelasin joku päivä, niin mä pelasin tässä mapissa, niin vissiin nää, joo, elikkäs tolleen, noi red sandit tippuu, kun siihen pistää blokin. Niin joo, se täytyy muistaa. Tässä tämä. Eiks täällä oo oikeesti enempää? Oh god. Joo ei oo. No meillähän on nyt ihan huonot kamat. Eihän me nyt näillä voida pärjätä kellekään. Käydään tappaa tää. Ei tällä käy vissiin mitään. No joo. Tää on vissiin mainannut kaiken täältä, joo. No niin. Tehdään meille nopee toi airumiekka. Meillä on edes jonkunlainen AC. Mikäs nyt sitten sen? Tuolla on aika hyvät kamat, mutta mä luulen, että se on aikaisemmin lovi. Ui! Miten? Siis toi tekee lämää.
Mä en tiennytkään, tän Kitty idea on vissiin se, että tekee elämää. Ja nyt Olvinen täällä. No niin, tuli etsille. Kuumottaa vähän se. Me ollaan ihan arveitten peitossa. Mä en tiennytkään, että nää munat tekee niinku nämä. Se on tän Kityn idea. Ne on ihan hyviä. Täällä on Players 5, eli täällä on 5 pelaajaa. Meillä on kyllä aika luvia. Joten odotetaan, että meidän HP regeneroituu kunnolla. 3 pelaajaa. Niin täällä on niitä ihmeen zombeja vissiinkin jonkun verran. Joo, ja nyt tää mappi rupee pienentymään. Joo, tää rupee hajoileen. Mä en oo kertaakaan voittanut. Täällä keskellä on joku vissi. On tuolla. Ole. Miten se... Noniin. Okei. Miten se muka kombos mut noin hyvin? Joo, mä luulen, että me lopetellaan tää jakso tähän, että muistakaa tykätä eteltä, jos tykkäsitte, ja joo, mennään sitten ensi videon parissa, ja siihen saakka se olisi sitten morjesta moi!